Se on morjesta. Vedetään nyt tämä Wolfsburg-matsi kanssa videolle. Tiedä, mitä mä oikein teen. Norris on pelannut tosi huonosti. Täytyykö mun nyt heittää tää jätkä tonne? Toi tuonne Dialon tilalle vaan, tosi Immobilekaan mun mielestä se ei ole kyllä päässyt oikein vetopaikoille, mutta se olisi taas ollut rakentamassa niitä paikkoja. Pitäisikö ottaa tämmönen tonne ja tommosen tilalle joku muu. Vindaalla sen loukkaantuneena, niin laitetaan sinne se Ralston. Hän ilmoitti, että hän on valmiina ottamaan sen roolin. Tämä on toi Mola siihen niin kuin varamieheksi. En tiedä kyllä, mitä sanoo. Die Premiere, der erste Auftritt im neuen Trikot. Wird es ein Traumdebüt? Wir zeigen es Ihnen live bei EA Sports. Willkommen hier in der Volkswagen Arena, liebe Zuschauer. Wir begrüßen Sie zu dieser heutigen Begegnung. Wolfuß und der Kollege Frank Buschmann begleiten Sie auch heute wieder durch das Spiel. Und heute übertragen wir Ihnen ein Spiel aus der Bundesliga. Wolfsburg gegen VfB Stuttgart. Kann losgehen, Wolf. Ich denke auch, das ist ein Spiel, das niemanden enttäuscht wird. Puolustus ei ole kyllä ollut missään nimessä hyvä, mutta ei se ole ollut se niin kuin syy silti näihin tappioihin mun mielestä. Mun mielestä syynä on ollut nimenomaan meidän tehottomuus hyökkäyspäässä. Nyt on kuitenkin sarjassa, onko peräti viidentenä oleva joukkue vastassa, niin nyt on vähän semmoinen, että odotan melkeinpä tappiota tästä. Karmee pommi. Ei ole kyllä varaa mihinkään käsivirheisiin. In der WWK Arena tut sich was. Es ist ein Tor gefallen. Rüber ins Studio. Ja, wir haben hier das. Den spielt er gut. Ganz spannende Szene. Kyllä, Immobile on sen tasokaverit. Se näistä tekee. Nyt oli kyllä niinku semmoinen vastahyökkäys, että siellä niinku Wolfsburg oli kyllä aika pulassa. Immer wieder herrlich, solche Treffer live erleben zu dürfen. Die Zuschauer sind aus dem Häuschen, die sind außer sich. Eine klasse Aktion. So, da hätten wir also das 1:0. Mal sehen, wie es hier weitergeht. Oli vähän niinku yllättävä, koska mä odotin tosissaan tappiota tästä ja sitten tulee heti tällainen tilanne. Das Tor also für Hertha BSC. Sie führen nun mit 1:0. Zweikampf hier und das wird Einwurf geben. Es gibt Neuigkeiten zum Spiel in der WWK Arena. Da hat seinen Treff. Jetzt nimmt das alleine mit allen auf. Castells bleibt Sieger in diesem Spiel. Ihan hyvä paikka oli taas. Vähän menee pieneen kulmaan ja siinä oikein. Niin siinä oikein sit on paikkaa. Nyt oli huono kulma. Poikkeuksellisen huono kulma itse asiassa.
Dieser kurze Bericht vom anderen Spiel musste leider unterbrochen werden. Der FC Augsburg macht also den Treffer. Neuer Spielstand ist 1:1. Mit der Grätsche holt er sich den Ball. Jai. Guter Vorstoß, kann was werden. Näyttää pahalta, nyt näyttää todella pahalta. Kann den Ball halten, schön gehechtet. Macht das unheimlich sicher. War nicht ungefährlich, aber das war eine tolle Aktion. Die Ecke kommt. Nyt kyllä. Ai ai, siitä tulee, nyt tulee kortti. Aivan päivänselvä keltainen. Vetää maalivahti kyllä sen tason torjuntaa, että munhan muuten pitänyt tuota maalivahtia vaihdella matsis toiseen. Nyt kyllä sitten sanon minä, ei tässä tule niinku yhtään mitään. Im Moment ist Wolfsburg wirklich das überlegene Team, wenn es um die Statistik beim Ballbesitz geht. Und die Chancen haben sie auch. Also wenn sie so weitermachen, dann fällt hier der Ausgleich. Tämä nyt ihan mahdotonta. No ihan vaan niinku tulee. Jetzt gibt's hier vielleicht. Kattokaa nyt. Da gibt es den Freistoß gegen Wolfsburg. Führt den Freistoß kurz aus. Sie lassen Ball und Gegner laufen. Die Spieler sind einfach so sicher. Da just taas, kun oli veto lähdössä, niin lopputilaa kesken. Siis näähän tekee nyt ihan niinku kunnon tota noin riistoja ja puolenvaihtoja ja ties vaikka mitä, mä oon aivan pulassa. Es ist eine verdiente Führung aus meiner Sicht. Mit einem Tor sind sie vorne, machen viel richtig, stehen gut. Älä viitti. Ich glaube, wenn sie so weitermachen, dann miten toi Ito on nyt joka kerta, kun mä näenkin sen, niin mua ärsyttää se, että se... Toki nyt se ei ollut sen moka toi äskenen, mutta kuitenkin se oli siinä tilanteessa jotenkin mukana. Joo! Nyt vedetään niinku ihan kylmän viileesti siellä äijä kylmäksi. Nyt kyllä sit taas. Der neue Spielstand damit 1:1. Gespielt sind 41 Minuten. Dankeschön für diese Infos. Klasse Pass jetzt. Er beißt auf die Zähne, aber die Verletzung beeinträchtigt ihn doch stärker als gedacht. Geht er rein! Sehr gut gemacht von Kölger. Die Fans geben alles, die wollen. Ja Eriksen, totta kai. Miks se muuten mulla näyttää tuolla alaruudussa enää? Miksi se mun näy sitä pelaajan niin kuin nimeä tuolla? No, nyt näkyy. So, Ecke kommt.
On vaan pakko purkaa, ei auta minkään. So, kurze Pause. Das haben sich die Mannschaften auch verdient. Die erste Spielhälfte ist zu Ende. En tiedä, ei nytkään kyllä niinku ei vaan paikkoja niinku oikein ollu. Der Ball rollt, die zweite Hälfte läuft. Toivottavasti Eriksen ettei loukkaantunut ihan järjettömän pahasti. Super gemacht, gute Verteidigung. In der WWK Arena tut sich was. Es ist ein Tor gefallen. Ruben Studio. Wir haben hier den zweiten Treffer für den FC Augsburg. Der neue Spielstand lautet damit also 2:1. Gespielt sind hier 49 Minuten. Koska jos se on monta kuukautta pois, niin se on kuitenkin se mun parhaimpia pelaajia, vaikka se on mun maku vähän huonosti pelannutkin, mutta mulla on ollut koko toi... Koko toi tota keskusta tuolla jotenkin aika ongelmallinen. Voi miksi mä vaan puraan näitä palloja? Es gibt den Freistoß für den VfL. Oh, jetzt werden sie wechseln. Ei mitään rankkareita todellakaan kaivata. Ecke kommt in die Mitte. Wie ich hörte, hat gerade bei Manchester City unterschrieben. Es ist wichtig, dass jetzt Klarheit hat. Für den Spieler ist es sonst eine sehr unangenehme Situation. Ai, kun tulee surkeeta syöttöä. Nyt. Super dieses Zuspiel. Ei näin pojat, ei näin. Nyt mä taklasin sen siinä, vaikka toi laukoi sen ihan päin prinkkala ja rankkari. Oh. Ei auta, vaikka näkee mihin suuntaan se veto lähtee. Niin. Tää on nyt ihan katastrofi taas. Ei voi niinku muuta sanoa. Er bekommt die Unterstützung. Da erobert er den Ball. Das nächste Spiel steht an in der Bundesliga für den VfL Wolfsburg. Dann geht es auswärts gegen Mainz 05. Und auch bei dem Spiel sind wir für Sie mit dabei. Die Wolfsburger kriegen den Vorteil. Back. Da sehen wir den Ballverlust. Vorteil, die Wölfe bleiben am Ball. Aber jetzt bekommen sie dann doch den Freistoß. Jetzt wird es die Auswechslung geben. Führt den Freistoß kurz aus. Guter Vorstoß jetzt. Sie üben schon früh Druck aus. Jo. Pass war ein bisschen unpräzise. Einwurf.
Vitsit, mulla alkaa mennä hermo tohon, kun sä niinku osoitat ohjaimella täysin eri suuntaan. Kun mihin toi niinku syöttö ja noi lähtee sitten. Neuer Spielstand damit 3:1. Gespielt sind hier 72 Minuten. Vielen Dank und damit zurück zu diesem Spiel hier. Da gibt's den Freistoß gegen Wolfsburg. Er sieht das Foul, zeigt aber Vorteil an. Genau richtig so, das wäre eine völlig unnötige Unterbrechung gewesen. Jetzt Alexandro. Da ist der Ball weg. Regulär ist noch eine Viertelstunde zu spielen. Es gibt den Vorteil für Wolfsburg. Die Fans pushen sie noch mal nach vorne, die wollen den Siegtreffer. Ball läuft klasse bei Wolfsburg. Flanke geht ins Tor aus, keine gute Aktion. Und jetzt kriegt er doch noch seine Strafe. Der Schiri belässt es allerdings bei Gelb. Ja, für mich geht das in Ordnung, Wolf. Hartes Einsteigen, aber nicht überhart. Jotain tarttis tehdä. Tehdään tommoset muutokset sinne nyt. Bei Schalke wurde ein Tor erzielt, kurz rüber ins Studio. Wir haben hier das erste Tor ey. Der neue Spielstand damit 1:1. Gespielt sind... Könnte die Verlust... Nicht das Tor! On tää kyllä, tää on niin järkyttävää tää pelaaminen. Sie wissen selber nicht, was da schiefgelaufen ist. Diese Infos im Studio mussten wir leider unterbrechen. Der FC Schalke 04 hat... Miten ne nyt saa niinku joka tilanteessa? ...heißt damit 1:1. Und jetzt hat den Ball. 1:1 der Spielstand, nicht mehr lange zu gehen. Kurzer Ausblick aufs nächste Spiel. Der kommende Gegner von Wolfsburg heißt erster FSV 1:05. Und da müssen sie dann mehr bringen. Das war Chance zur Führung. Ui Jumala, da kann er was aus der Flanke machen. Da kann er erstmal klären. Hector Bellerin. Miksei toi kun nyt voi mennä siihen väliin? Wir schauen auf die Uhr, 5 Minuten sind's hier noch. Bei Heidenheim hat sich was getan, es ist ein Tor gefallen. Ich gebe ab ins Studio. Wir haben hier den zweiten Treffer für den ersten FC Heidenheim. Der neue Spielstand heißt damit 2:2. Gespielt sind 87 Minuten. Vielen Dank für dieses Update. Pass wird abgefangen. Vorteil für Wolfsburg. Söhlänny omaa maaliin se vielä. Lähellä oli, todella lähellä. No miksi hän nyt voi ottaa tätä palloa? Oliko käsi? Nyt. Nyt se on tehtävä. Onko Immobile vetämässä? On. Siellä! Kyllä, nyt se voitto tulee. Nyt se voitto tulee. Nachspielzeit, Torführung. Wir sehen hier nochmal in der Wiederholung eine tolle Aktion und vor allem eine wichtige und vielleicht schon entscheidende Aktion. Das war's für heute. Schlusspfiff und wir hören den Unmut der Fans. Ja, Wolf, ich kann das nachvollziehen. Also dieser Elfmeter, das war eine enge Situation und die Fans sind unzufrieden. Das zeigen sie deutlich. Da liegt er, Nico.
Aivan tuuri voitto siis kyllä sinällään, mutta... Oho, nyt ainut niin kuin on se, että toivottavasti toi Eriksen ei oikeasti loukkaantunut överi pahasti. Koska sit me ollaan kyllä pitkällä tähtäimellä pulassa, jos se on vaikka puoli vuottakin poissa. Just on hankittu vielä älyttömän isolla rahalla. No 5 päivää, ei paha. Ei paha. Das war's auch schon. Ai, me ollaan Eurooppa-liigassa kuitenkin mukana. Katsotaan, ketä meillä on täällä mukana. Hammarby. Mä olen käynyt Hammarby-matsin katsomassa Tukholmassa. Hammarby-aiko oli kyllä yksi mun elämän huikeimpia kokemuksia. Muun muassa stadioni hetkellisesti evakuoitiin, koska oli niin järkyttävä savu siellä erinäköisten soihtujen sun muiden vuoksi. Katsotaan, ketäs täällä ylipäätänsä pelailee, onko niin kuin... Ei, kun ei tämä edes ole Eurooppa-liiga, tämä on tämä konferenssiliiga. Katsotaan. Djurgården on kans Ruotsista. Ei ole mitään järin tunnettuja seuroja silleen tarjolla. Katsotaas, miten täällä tota... mistä mä näen niin kuin noin mun budjetit ja... Täältä vissiinkin. Ei. €10 miljoonaa meidän budjetti, emme nyt taita kyllä ketään siinä nyt hankkimaan, mutta tota... Oho. Ei mitään, kai me päätellään tää video, ja kyllä mä luulen, että mä nyt teen pikkuhiljaa tuossa videon ulkopuolellakin on joku sen, tai pelailee joku sen pelin, mutta tota, katsotaan, koska tulee seuraavaa FIFAa, se on nyt morjesta.